On sillä komia paita. Täällä menee niinku jonosama. Ei oo KPM:stä liikaa ruuhka. No niin, Famous Masahiiri. Kommentit päiväsvedosta. Mikä korvaa huonon näkyvyyden vuorella? Minttu. Minttu, kyllä se korvaa kaikki oikeaksi. Joo. Ehyeksi. Mökillä käydään vähän taktiikkapalaveria tuossa läpi ja käydään strategiat huomiselle, niin eikä sitä se taas rakennettua hyvä KP-päivä sitten. Kyllä, kyllä. Minkälaista vetua ajattelit vetää? Tänään on kikkapäivä. Jaa, mä ajattelin, että sä vedät tiukkaa, mutta ei. Tää vaan paalasku ihan on. Kuvataanko me niitä vai juuaanko me niitä?